Noni, täällä ollaan. Täällä ollaan. Kiva, kun päästit meidät sisälle. No ei mitään, hei. Ja varmaan huomasittekin heti, että kun tänne tulitte, niin vähän erilainen vibe, että no. ei paljon pieru ja veroraha haisee. Että tämähän on show business. Tää on show business. No missä me nyt siis ollaan? No nyt me ollaan siellä kaikista pyhimmässä, eli me ollaan niinku Putous-studiossa. Tämähän on iso studio, ja kuten huomaatte, jos tässä nyt katsotte näin, tietysti tää on nyt tässä siivousvaloissa ja niin. Näin pois, mutta jos katsotte tätä paikkaa, niin tämä on ihan samanlainen studio kuin Ylellä. Tämä on aika lailla samalla. Tämä on ihan samanlainen kuin Filmihallilla, ei tässä ole juuri mitään eroa. Telkkarissa tosiaan ihmiset näkee aina vaan tämän niin sanotun seinän ja sitten tuon persereijän, mistä tullaan sisälle. Sitä sanotaan ihan persereijäksi. Ai se siellä. Tämä ei ole se persereikä. Ei, tämä ei ole persereikä, vaan toi on persereikä. Ai se on toi, mä luulen, että se on tämä. Ei, kun tässä on, tämä on vaan tällainen niin kuin erilainen persereikä. Okay. Tai ei tämä ole persereikä ollenkaan, vaan toi on se persereikä, mikä on tuolla. Täällä takanahan tapahtuu. Täällä on lavastus, täällä on pukumaski. Onko tämä Karin perukki? Tämä on nyt Karin perukki ja Karin Viiks, legendaariset. Tämä on niinku pukumaski, on viettänyt nää tänne valmiiksi. Joo. Mä en nyt oikein tiedä, että uskallaks mä antaa tuonsa sun päähän, että jinksaaks sitten jotenkin sitä, että häviänkö mä sitten, jos siihen on kosketut. Se on vähän niinku jääkiekkokopissa jonkun lokon päältä käveleminen. Aha. Mut tässä on mainosharri perukki, niin sen voit vaikka mulkuttaa mun puolestaan, että sitä se ei haittaa ollenkaan. No mites, onks nää Karin Viikset? Oh. Onks nää ihan perinteinen Abraham Lincoln nyt jonkun munakarvasta? On, tehty. On. Joo. On tosiaan. Ne se on hauska polttaripila. Ne on tehty meidän studarin studiohjaaja Vesan munakarva. Ai jaa, no niin. Hokema. Näytäks mä, mitä? Hokema. Suihku äkkiä. Kaikki käy suihkussa äkkiä. Auden, tässä on minun vaihtopiste. Aha, onko tässä no sun rekki? Mä tuun täältä näin. Joo, sä, no niin. Täältä on loppunut just. Sulla on joku juttu loppunut? Täältä on just loppunut joku juttu. Joo. Juoksen täältä. Siinä on pukumaskista yleensä joku. Joku tyyppi tässä näin. Sitten tuosta huutaa Elsa, joka on tuossa noin, niin huutaa, että Jonttu sarjapudottajiin köpi tykypäiväsketsiin. Sitten sulla on jotain vaatteita tässä näin. Joo, ja sitten mä annan. Tästä mä vedän kaikkia tänne ja vaihaa. Joo. Sitten vaan. Seuraava. Sitten vaan seuraavaa. No nyt ollaan tässä sitten legendaarisen persereijän kupeessa ja tää pyllyreikähän on ihan oikeasti siis meidän keskuudessa nimellä persereikä. Joo. Ja peräreijasta, niin täältä tullaan alkuun. Voiko tässä kämmätä jotenkin? No voit. Sä voit juosta se steadia ja yli tai sitten esimerkiksi näyttää vaikka jotain natsimerkkejä, niin se ei ole kauhean hyvä juttu. Noniin. Sillä tavalla no, mä koitan. Mut noniin. Ja tänä iltana Ville Eerikkilä. Ja väärältä puolelta. Aha. Sä menet väärältä puolelta. Niin. Ville Eerikkilä. No just. Aika lähelle uskalsin mennä. No just. Niin sit sä saat oman paikan. Ja kun viimeinen on tullut, niin sitten se Teddy menee vielä tästä koko rivin ohitte ja sitten pitää tonne heiluttaa tonne noin. Noin. Okei. Okay. Nyt seuraavaksi Ville saa tehdä meille pikahahmo. 5. Noniin. 4. Noniin! Ja seuraavaksi aika ottaa sisään meidän seuraava pikahahmo. Tervetuloa! Ja tossa on Rasti. Tossa näin. Terve! Kuka sä oot? Bane! Saanko kysyä Bane, että onko niin, että maski on jäänyt johonkin ja teillä on siis jonkun munasuojat tossa teidän naamalla? Balls Bane is my name. Balls Bane! Balls Bane! Balls Bane, saanko kysyä näistä sun munasuojista, jotka on tässä sun naamalla, niin otitko ihan tosta läjästä, mikä oli tuolla lavastuksen tai tuolla pukumaskin vieressä. Kyllä otin. Joo. Nehän on siis ihan oikeasti jonkun varusteen. Hyi saatana, onko? On. No niin, nyt kun studio on nähty, niin lähdetään sitten ihan tähän niin syvään pääntyy. Joo. Ja erityisesti käydään läpi sitä, että minkälaista glamouria se todella on sitten, kun pääsee tänne isoihin rahoihin ja isoihin maailmoihin. Niin tässä on tämmönen meidän oleskelutila, missä aina hengaillaan ja catering on tässä tällekin aamulla laitettu. Sipsejä pähkinöitä. Joo. Welcome to my crib. Ei muuta kuin vaan peremmälle. Locker room number one. Onks tää niinku ihan vaan, tää on sun vaan? Joo. Et täällä ei muita oo. Ei, että ei oo.
oo muita ollenkaan täällä. Onks tää siis sun partakone? Joo, on. Okei, okay. No sit... pistäpä naamalle se. Jos nyt, se on sun partakone, niin pistä nyt se omalle. Sä voit koskea sillä sun poskeen. Eikö, mähän on tänä aamuna jo parra ajanut. Niin, mutta voit sä nyt koskea sillä sun poskeet, jos se on sun oma. Täällä on kato sitten. Täällä on kaiken näköistä. Täällä on legendaariset sinipaidat. Joo. Sitten täällä on meidän kaikkien kylpytakit. Joo. Koska aina ollaan puoli alasti tuolla joka paikassa. No, tää on myös sellainen paikka, missä tehdään kaikki sovitukset aina ennen sitten viikon lähetyksiä. Käy ja katsoa, että jos joku on jallis tai joku on, niin niitä katsotaan valmiiksi. Vaatteita tuolta. Okei. Testataan tässä. Tää on niinku huone, missä ollaan ylivoimaisesti eniten alasti. Okei, no mutta se on ihan ymmärrettävää, kun vaatteet vaihdetaan. Täällä ei se siihen liittää, käydään siis salaa panemassa. Ai okei, niin justi se. Joo. Täällä on lisänneet munakarvaviiksiä sun muita vaikka niinku kuinka paljon. No nää on itse asiassa ihan munakarvoja. Nää ei oo viiksiä ollenkaan. Monelle hahmolle esimerkiksi Karillakin on omat munakarvat, vaikkei niitä tietysti näy siellä. Joo. Niin, no mut se on hyvä tietenkin. Joo, silloin kun mä tein pikahahmossa, mä tein sut. Joo. Niin mä käytin näitä munakarvoina. Niin, siellä housuja alla. Joo. Sitten täällä on kivekset. Kato joo. Vau. Wow. Kiveä. Hyvänäköiset pussit. Joo, pussukka. Niinahan käyttää näitä juontaessa tällaisia. Jee. No niin, tässä vieressä on putousohjelman ohjaaja Antti Tuomas Heikkinen. Terve. Terve. Ihan tähän alkuun, niin sulla oli aika semmoinen rupu Volkswagen ja sä ajoit siihen köpiin Mersun viereen, niin miten on mahdollista, että ohjaajalla on rumempi auto kuin Pitäisi kysyä tuolta Yellowfilmin tuottajilta, että niin tehkää nyt jotain näille palkoille. Hei, Niina Lahtinen, putousohjelman juontaja, viimeinen viikko nyt käynnissä ja finaali tulossa, niin minkälainen köpin kehitys on ollut tässä 8 viikossa? Se on ollut, en mä ehkä kehitystä niinkään sanoisi, että se on ollut musta alusta alkaen semmoista tasasta 7,5-8 miikkaa. Olisitko sä ikinä uskonut, että köpin hahmo menee sinne finaaliasta? Kyllä mä tiesin heti, että se menee sinne. Elävä lehtinen. Eikö tää joku köpiohjelma? Eikö tää mun? Ai tää on sun? Joo, tässä voi puhua ihan suoraan. No en ois uskonut kyllä, Hei, nyt ollaan siinä vaiheessa, että finaali tulossa lauantaina. Köpipaineli omalla hahmolla finaaliin. Odotitko sitä? Totta kai odotin. Siis ilman muuta. Ihan jaksosta yksi, mä oon ajatellut tässä koko kauden ajan, että meillä on niinku 5 loistavaa näyttelijää ja sitten meillä on köpikallia. Niin, joo. Niin ihan siis jaksosta yksi lähtien. Köpi, käännypä toisinpäin, niin sä et kuule, mitä Jonttu sanoi. Miten teillä on mennyt 7 viikkoa tässä? No kaikkien muiden kanssa tosi hyvin. Mutta niin kuin kyllä yksi semmoinen vähän mätä omena, niin kyllä se sit pilaa koko porukan fiiliksen. No finaali tulossa nyt lauantaina, niin millä fiiliksellä? Onko kiva, kun loppuu vai olisiko voinut jatkuu pitempään? No on kyllä tosi kiva, että loppuu. Kyllä. Että sitten päästään kaikki nuolemaan haavoja me kotiin. That me do! Noni, tätä se on just koko ajan se niinku mollaa ja se tolleen niinku... That me do! Tää on tosi näin loukkaavaa, Köpi. Mä näin ton hahmon eteen siis ihan tosi paljon vaivaa. Näin meillä. Ja niinku se on mulle tosi tärkeä, hän vaan niinku pelleilee sillä. Ei niin ihan 8 viikkoa riittänyt. Näin näkemykset. Onko se sun mielestä kehittynyt näyttelijänä tuo? Tuo? No on se kyllä. Nyt meni just... Kyrpä väärä hetkellä suu, eiku. Milloin se tekee se? No niin, just tolleen. Kyrpä meni suu. Jatka vaan, tää menee loukkaavammaksi mies, koko ajan. Mä sen kyrvän rykäisen tonne taakse. Tän. Hän on erittäin taitava. Miten Juusolla on mennyt? Tosi hyvin, Juuso on ollut niinku auki sieltä, siis todella jotenkin niinku auki. Ihan alusta lähtien. Sitten jotenkin tommonen niinku porilainen positiivisuus ja kepeys, mitä hän tuo tähän työryhmään ja semmonen, että hän ei murjota juuri koskaan, niin se on ollut myös, tiedät varmaan mistä puhun. Joo, mä oon 7 vuotta hänen kanssa työskentelyt. Hän on välillä ei oikein helppo ja kivaa työkaveri. Ootte varmaan huomannut. Ollaan. Ei vaan oikeesti siis, Köpi on hyvä. Köpi on kiva, hän on ihana ihminen. Mä näytän täällä niitä sun seksivideota, mikä on lähdössä napin painalluksella internettiin. Mun seksivideo. Kyllä. Missä me harrastetaan seksiä nimenomaan.